kaduilla legendasi edelleen muistetaan. Kantabaarin tiskillä juttuasi yhä vaan kuunnellaan. Kun kerrot kenen kanssa dokasit ja makasit ja kuinka sinut tunnettiin. On kaikki toisin. Nyt on kaikki toisin. Miltä se nyt tuntuu, kun on vippi vaihtunut kohti kieloksi? Näkökulma muuttuu linnusta sammakoksi. Miltä se nyt tuntuu, kun on vippi vaihtunut kohti kieloksi? Näkökulma muuttuu linnusta sammakoksi. Nyt on kaikki toisin. On kaikki toisin kuin ennen jo. Nyt on kaikki toisin. Miltä se nyt tuntuu, kun on mikki vaihtunut korttikieloksi? Näkökulma muuttuu linnusta sammakoksi. Miltä se nyt tuntuu, kun on mikki vaihtunut korttikieloksi? Näkökulma muuttuu. Aikaa vielä yhteen lauluun, mutta se on sitten oikeasti viimeinen. Tuossa ennen konserttia sanottiin, että perheen pienimpi olisi hyvä suojata kuulonsa veteliltä. Nyt viimeistään olisi syytä löydä ne tulpat niin syvälle, että he eivät kuule enää yhtään mitään, sillä siirrymme lainamateriaalin pariin. Nostakaa maljat ja ainakin henkiset maljat Jöstan muistolle. Tämä on unelmia ja toimistohommia. Jos haluat, voit vaikka istua
haluan hoitua ja istua kasvojen päälle hajareisiin. Ja syviä naamuja raapia selkäni punaisilla kynsillä. Puhua kielillä kiusata heitä tekemällä kaiken. Ja papita tuijotan vessan seinään. Happaradio kiittää! Kiitoksia mahtavasta iltapäivästä. Aamulla väsytti, ei väsytä enää. Kiitos teille. Muistakaa kuunnella maanantaina se biisi sieltä radiosta. Eläkää ihmisiksi, olette kauniita. No niin, Happoradio kiittää.